tuolla se Papadopoulos on? On kreikkalainen. Kreikkalaista nuuskaa. Kato, on mulla vähän kreikkalaisia rintakarvoja. Oliiviöljyssä muhennettu. Onko sä saatana taas mun selkäkarvoja? Oliiviöljyssä muhennettu. Onko aidot kreikkalaiset selkäkarvat? Oliiviöljyssä muhennettu. Niistä saisi eBayssä ihan vitusti rahaa. Papadopoulos, Miklos. Kreikkalainen. On kreikkalainen. Siellä sä saatana juhannusmökillä vittu oksentele pitkin kujia vittu ja kaadat johonkin saatana kiveä. Oliiviöljyssä muhennettu. Onks nyt sit vittu kivaa? Niin. Miklos. Miklos Bibo. Ja Muista se nimi. Miklos. Papadopoulos. Papadopoulos. On kreikkalainen. Kun haluat fetajuustoa soita, mulla on sitä tarjolla. Oliiviöljyssä muhennettu.